Kerropa meille lyhyesti lajin suojelusta. Lajin suojelua, jos ajatellaan, niin mä lähtisin purkamaan sitä vähän eri tasoilta. Eli voi ajatella lajien suojelua ekosysteemitasolla ja sitten populaatiotasolla, ja sillä on myös merkitystä sitten populaatiotason lisäksi niin sinne ihan lajitasolle. Ja jos ajatellaan ekosysteemiä jopa biosfääritasolla, niin tämmöinen lajien runsaus, niin se on meille kaikille rikkaus. Jos ajatellaan vaikkapa kasvilajeja, sieltä voi löytyä ehkä jopa kliseiksi muodostunut tämmöinen ajatus, että jos me hukataan näitä lajeja, niin siellä voi jopa tulevaisuuden lääkkeitä mennä sitten esimerkiksi ihmisten tautien parantamiseen. Eli se on rikkaus sinällään. Sitten jos mennään populaatiotasolle, jos meillä häviää lajeja, niin sillä on vaikutusta, riippuu siitä mikä laji häviää, mutta vaikutusta ravintoverkkoihin ja ravintoketjuihin ja sitä kautta sitten siihen pienempään osaan ekosysteemissä. Ja sitten jos mennään sinne lajitasolle, niin tämmöinen lajien häviäminen niin kaventaa, tai sanotaan, että lajien pieneneminen tai lukumäärän väheneminen niin vähentää geneettistä monimuotoisuutta ja sitten näiden lajien perimä yksipuolista. Ja toinen kysymys oli sitten tähän Suomen lajien suojeluun. Niin oma mielipide. Oma mielipide. Niin. Aika hyvin Suomessa lajeja suojellaan, ja hyvänä esimerkkinä tästä on saimaannorppa ja norpan elpyminen, merikotkakannan elpyminen. Mutta varmasti pystyttäisiin tekemään vielä enemmänkin. Ja itse on tuolta pohjoisesta päin kotoisin ja muun muassa sitten on kuusamolaisilta kavereilta tullut pyyntöjä susien suojeluun vastustajia. Siellä on tuttuja miehiä poromiehissä, niin tässä on sitten tämmöinen, voisi sanoa, kaupunkilainen näkökulma ja sitten ammatillinen kautta reuna-alueiden näkökulma. Että ehkä jonkunlaista kahtia jakautumista tulee siinä, mutta periaatteena itsellä on se, että lajia tulee suojella, mutta pitäisi myös pystyä ihmisten elinkeinot ottamaan huomioon. Ja kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos. Ei tänne saa tulla. Joo. Se on pussi. Katsotaan kumman ränkki lähtee. Vasta siellä vaiheessa peliä. Siellä se saakka suhisee. Ei vie, mitäkään teit. Se on tavoitettu merikotka. Horaismasta ossunekka chuutakka kusmo. Dragon Ball Z horaimasta. Ah!
Huonoa musiikkia. Tähän se minä katson sitä. No tähän minä katson sitä. No tähän se minä katson sitä. Siis ne lukee YouTube. Mitä on lajien suojelu? Lajien suojelu on jotain kummaa. No tähän se minä katson sitä.